ready to do this? Let's do it. Need for Speed. Kaikille tuttu arcade-autokilpailun jättiläinen on palannut takaisin, ja tällä kertaa tutun ja turvallisen perus arcade-kaahan lisäksi peliin on tuotu anime-tyylisiä hahmoja sekä moninaisia animaatioita. Kieltämättä paperilla outo yhdistelmä, mutta se tuntuu toivan pelin freesin tuuladuksen pitää silti kiinni perinteisestä pelityylistä. Pienestä asti olen ollut iso Need for Speedien fani Underground 1:stä lähtien, mutta viime vuosina olin unohtanut kokonaan koko pelisarjan olemassaolon. Kun sain mahdollisuuden testata peliä etukäteen, niin sisälläni syttyi saman tien vanhat muistot ja oli pakko tarttua mahdollisuuteen kaksin käsin kiinni. Peli alkoi kaikista tärkeimmällä vaiheella koko pelissä, eli hahmon luomisella. Käytin tähän aikaan noin tunnin, eikä se todellakaan auttanut, että eri kustomointimahdollisuuksia on lukuisia, ellei loputtomia. Loppujen lopuksi sain kuitenkin tehtyä itselleen sopivan hahmon. Bitch, I'm stylish. Black talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that diamond. Luonnollisesti pelin alussa myös pitää valita itselleen autojen hautuusmaalta löytyneistä vehkeistä mieleen, millä haluaa lähteä kisaamaan suureen maailmaan. Yes, we spent all summer working on this car. Let me drive it already. Yeah, okay. Go easy, though. I don't want any surprises. Vihdoin ja viimein ensimmäisen kisan alkaessa ainakin itsellä oli hyvin isoja hankaluuksia saada otetta, miten auton ajattavuus oikein toimii. No, onneksi kuitenkaan tässä kohtaa ei vielä kauheasti väliä ole, että millä sijoituksella sinne maaliin tulee, mutta sinne asti selvittiin. Peli on oikeastaan pääosin Underground-skenen teemainen ja tuttuun ja toimivaan tyyliin, mikä ei ainakaan omasta mielestä vanhene koskaan. Mutta pelkkää pimeässä kaahaamista tämä peli ei ole, sillä pelissä on tavallinen päivä- ja yösykli. Isoimmat kisat toki käydään luonnollisesti aina illan hämärtyessä. Muutaman ajetun kisan jälkeen alkaa lihasmuistiin palata vuosien takaiset Need for Speed-taidot, ja homman juonesta alkaa taas saamaan kiinni, ja miljoonan vauhtia kaahaminen muuttuu koko ajan vain hauskemmaksi ja hauskemmaksi. Pelissä on tosiaan nykyään myöskin ihmisiä kaduilla, joka ei ainakaan itselle ole tuttu aikaisemmista peleistä, mitä itse olen pelannut, ja aika mielenkiintoinen lisä tähän maailmaan, tuo lisää autenttisuutta. Omasta mielestä ehdottomasti Need for Speed-pelien ehdoton ykkösjuttu on autojen tuunaaminen. Aikoinaan Underground 2-pelissä en oikeastaan muuta tehnytkään kuin kuunnellut Snoop Doggia ja tuunannut kunnon tuninkivehkeitä. Olin todella iloisesti yllättynyt, kun huomasin, että tuunausmahdollisuuksia on aikalle loputtomasti. Miltein mitä vaan autoista löytyy, niin voi tuunata. Maalipintoja löytyy kymmeniä sekä bodykittejäkin saa ilmeisesti asennettua. Myös autojen valikoima pelissä on huomattavan iso, mikä tuo vain lisää mahdollisuuksia tuunata hienoimmat mahdolliset autot omaan makuun. Ja jos itse ei huvita hienoja maalipintoja tehdä, niin voi ladata vapaasti community valmistamia taideteoksia omiin autoihin. Pelin grafiikat itsessään on hyvin silmää miellyttävät ja tyylikkäät. Ei ehkä kuitenkaan koko potentiaalia käytetty uuden generaation konsoleiden voimasta.
Alun skeptisyyden jälkeen opin myöskin tykkäämään näistä uusista pilkostyylisistä efekteistä ja hahmoista, mitä pelissä on. Sen lisäksi kaupungilla vapaasti kaahelu on myös aina yhtä hauskaa ja pelialueella on myös sen verran paljon kokoa, että tuskin ihan tunnissa kuitenkaan koko mappiäkään kahlaa läpi. Muutaman tunnin pelaamisen jälkeen olen sitä mieltä, että peli on täydellinen täyttämään sen pienen amispuolen, mikä sisälläni asuu. Jytän musiikin ja moottorimölinän tahdissa aika kului pelin kanssa kuin siivillä, ja se mitä enemmän peliä pelaa, niin sen hauskemmaksi se muuttuu. Olen hyvin iloinen siitä, että löysin takaisin tämän pelisöken luokse, ja että on pidetty perinteistä kiinni, eikä lähdetty muuttumaan valmiiksi toimivaa konseptia. Annan pelille tässä kohtaa aikuisena 8.3/10, ja suosittelen jokaiselle, joka ajopeleistä vähänkään pitää. Billy, watch on my wrist, but I want that.